tässä. Hyvää huomenta, kaverit. Mä oon taas myöhässä. Mä en edes pakannut valmiiksi heille. Mä oon myöhässä. Mennään toimistoon. Nämä mukulakivet ja tämmöiset matkalaukut ei oikein käy yhtään. Aika hyvä päivä lähteä niin kuin Dubaihin, koska täällä on oikeesti siis miinusasteita. Ja joo, on yölläkin ollut, mutta nytkin edelleen kello on 9 ja täällä on niin kuin kylmä. Mulla on oikeesti vähän kiire, niin me spinnataan toimistolle. Toimistolle! Huomenta, Kalle! Huomenta. Kalle on syönyt liikaa paskaa. Hyvää Tsyykytyvisen subscriber. Oi kiitos. Kiitos. Laulakaa. Miten me juhlitaan? Laulakaa. Hyvä juttu. Keität sä kahvia sen kunniaksi? Mulla on niinku aika silleen, mulla on silleen aika järkyttävän kiire tän niinku tän päivän YouTube-videon kanssa, koska mä en oo editoinut sitä valmiiksi. Mulla on palaveri 45 minuutin päästä, niin mun pitäisi saada se editoitu ja uploadettu 45 minuutin sisällä. Me jatketaan heti sen jälkeen, koska nyt ei vaan kerkee, kaverit. Nyt ei kerkee. Palaverit palaveerattu, mä oon saanut kaikki loput, kamat, pakat, kaikki kamera-akut, kaikki laturit, kaikki, ja nyt pitäis alkaa niinku pikkuhiljaa lähteä. Meidän pitäis mennä Ronnyn kanssa to the airport. We see you, Kalle, in 8 days. Don't get caught up in prison in Dubai. Joo, Kalle luulee, että mä en pääse sieltä pois. Kalle luulee, kuvittelee, että mä joudun niinku jotenkin vankilaan siellä, koska mä teen jotain, mitä Dubaissa ei saisi tehdä. Mutta hei, mukavaa työviikkoa, mukavaa viikonloppua. Näemme taas ensi viikolla. Kattokaa sit tarkasti Formula-lähetystä, jos mä saatan näkyä siellä ilman... North Grandstand, joku herpin, en tiiä, en osaa sanoa. Hei mut, visuusprojektit. Pretty much aika perfect fit. Oh, kiitos taas jälleen kerran kyydistä, Ronny. Ole hyvä, kuten sanottu, mä vien sut aina pois. Mut sä et tuu koskaan hakemaan, eli sä oot niinku iloinen, että mä lähden, yes. Mutta joo, okei. Okay. Tosi mielellä aina vien sut pois. Red Bull pitstop. Tää on yhtä nopea pitstop kuin Red Bullien pitstop. Oh. 1.9. Second pitstop. Sitten the airport, ja pakko sanoa, että tuntuu vähän oudolta lähteä yksin. Mä en ole siis matkustanut mihinkään yksin siitä asti, kun mä muutin Kanadaan. To the airport! Kuule, Ronald, kiitos paljon kyydistä. Kiitos. Minä kiitän. Kato sitten telkkarista, kun mä veivaan siellä formuloissa. Mä tuun varmistamaan, että mä näyn telkkarissa. Send money. Send money and help. Siellä on joku iso kyytti. Me nähdään taas ensi viikolla. Hei vaan. Turvatarkastuksesta päästy. Nyt pitäisi ottaa Freddelle vähän nokkoa ja mynttoni, koska hän haluaa, että tuon mukanaan niin vähän nokkoa ja vähän mynttoni hänelle, koska Dubaista ei saa mynttonia eikä nokkoa. Kalle,
olla niinku tosi mukavan rauhallista, kun lentää päivällä. Saa olla vähän niinku omissa oloissaan niin sanotusti. Tapasin just jonkun teistä katsojan, joka on myös lähdössä katsoa formulat nyt Dubaihin tänään ja samalla lennolla. Mutta hän kannustaa Hamiltonia, niin meillä saattaa olla vähän tämmönen pienimuotoinen ongelma. Mut tosi kiva tavata teitä, jos näette, jos haluatte pyytää kuvaa, jos haluatte tulla morjestamaan, niin tulkaa ihmeessä. Mä arvostan teitä, se tuntuu mulle kivalta, se tuntuu varmasti teille kivalta. Tulkaa vaan! Nyt kuulkaas hyvät ystävät, me jatketaan kuulkaas Dubaista. Mä en jaksa kuvata mitään nyt lennon aikana, joten me siis 7-8 tunnin päästä nähdään kohta. Ja ihan tosta noin vaan ollaan taksilla matkalla Fredden luok. Mä en ollenkaan tiedä minne mä oon menossa. Mä en oo koskaan käynyt täällä aikaisemmin. Taksikuski tietää varmaan minne ollaan menossa. Ai niin, ja siis mä tapasin maailman mukavimman vanhemman pariskunnan tuolla lentokoneessa istumun vieressä. Meillä oli yksi yhteinen tuttu. Se Hebo oli ollut niinku lentäjä Finnairilla koko elämänsä melkein. Ja tosi kiinnostavaa puhua sen kanssa ja just niinku kaikista tommosista jutuista niinku lentokoneista ja näin pois. Hän oli tosi niinku innokas kertomaan asiasta ja mä olin tosi innokas kuuntelemaan, mutta joo, nyt pistetään musiikki ja jatketaan ihan sekunnin päästä. Thank you very much. Okay, night. Siis mä luulen, että mä oon perillä. Ja mä laitan kameran pois ihan hetkeksi. Mä menen tutustumaan tähän Freddeen ensin ja sit jossain kohtaa otetaan kamera esiin. Mut siis tää tuntuu jotenkin tosi omituiselta, kun mä oon tosi isoja nää rakennukset. Joo, täällä ollaan. Dubaissa ollaan. Ensimmäistä kertaa ikinä. Mä veikkaan, että tästä tulee tosi tosi kiva reissu ja mulla on ollut tosi mukava reissu tähänkin mennessä. No problems. Tiedätkö mitä? Mä kutsun sua Freddeksi. Saat Fredde mulle. Siellä se menee. Mulle saat Fredde. Kiitos, että mä sain tulla. Fredde joutuu duuniin huomenna, tai siis tänään, koska kello on yli 12. Tänään kello 4. Fredde valmistaa nyt vähän, lataa vähän akkuja. Hyvin mennään. Fredde. Yes. Tää on kivalla paikalla tää asunto. Tarkka. Aika hienot maisemat. Fredde, sulla on hyvä kämppä. Hyvä. Joo, kaikki löytyy täältä. Kaikki löytyy. Siellä on baari. Baari, mennäänkö baariin huomenna? Mennään. Jota mun pitää päästä Fredden nukkumaan, mun pitää mennä suihkuun, kaikkea tämmöstä. Ja me jatketaan varmaan sitten huomenna. Sä oot duunis puoleen päivään asti. Kiitos paljon, että mä sain tulla. Meillä tulee olemaan kiva viikko, formulat, Max Verstappen. Vittu se. No meidän pitää keskustella Maxis nyt tämän Fredden kanssa. Vähän kyseenalaista toimintaa. No se oli vähän kyseenalainen ja mä oon saanut kommentteja siitä, mutta mä vastaan huomenna niihin. Jos oot kattonut tähän asti, tuonne kiitokset, tykkää videosta ja... Seuraa. Tilaa. Tilatkaa kanava. Näemme huomenna. Good night.